tältä näyttää mun elämä mun silmin Metan Ray-Ban älylasien kautta. Eli nämä on todella siistit älylasit, joissa on muun muassa kamera, AI-toimintoja, ja sä pystyt kuuntelemaan niillä muun muassa musiikkia. Ja tässä videossa tutustutaan vähän siihen, että minkälaista näitä on oikeasti käyttää. No niin, morjes taas kaikille. Tervetuloa tähän uuteen videoon, jossa päästä seuraamaan mun päivää Meta Ray-Banien kameran kautta. Eli tässä videossa puhutaan näiden ominaisuuksista ja katsotaan vähän, että minkälaista näitä on oikeasti käyttää jokapäiväisessä elämässä. Ja videon lopussa puhutaan myös huhutusta tulevasta versiosta näistä laseista, joka kuulostaa todella siistiltä. Mutta spoileri tähän videoon, nääkin lasit on jo todella mielettömät, joten mennään suoraan asiaan. No niin, eli tänään olisi tarkoitus mennä Hämeenlinnaan, ollaan just juna-asemalle menossa. Tänään päästä tosiaan katsoa, että miltä näyttää kuvanlaatu näiden lasien läpi ja minkälaista näitä nyt on yleisesti sitten käyttää. Eli normaalistihan tää kuvaa tämmöistä vähän pystyformaatimpaa kuvaa. Tässä videossa mä oon todennäköisesti vähän zoomannut sitä. Sopii paremmin tähän YouTuben formaattiin. Mutta tosi hyvä esimerkiksi somevideoita varten. Ja tiedättekö sen tunteen, kun on aina liian ajoissa joka paikkaa. Se nytkin on puoli tuntia melkein aikaa junan lähtöä ja täällä ollaan jo asemalla venailemassa. No kai mieluummin liian ajoissa kuin liian myöhässä. Moro. No niin, moikka. Moro moro. Ai, sulla on uudet aurinkolaiset, tuollaiset Ray-Banit vai mitkä ne on? Joo, nää on itse asiassa toi Metan Ray-Banit, näissä on niinku kamera ja kaikki. Nämä on vähän niinku älylasit. Mä itse asiassa kuvaan parhaillaan. Parhaillaan. Siis tätä nyt ajellaan tässä. Joo. Voidaan katsoa tuo kahvilas vaikka tähän, miten nää toimii. No niin, elikkä tämmöiset nää on. No niin, katsotaas. Ray-Ban. Aika hieno kotelakin. Joo, ja tuo kotelo tosiaan lataa niitä. Ai lataa? Okei, mä ajattelin, että missä se lataa sitä. Kun Juu, ja sit siellä on toi USB-C-liitäntä ihan alhaalla. Okei, katsotaan. Asiaan tulee oikein valo tohon sitten. Juu. Kerros nyt vähän, että miten tää niinku... Mä näen näin siis tosiaan ekaa kertaa tässä. Joo. Ja mä en oo tämmösen ennen nähnyt, että tää niinku kuvaa, mutta et miten tästä saa sitten niinku irti sen kuvauksen? Juu, eli on tää Meta VF-appi, niin se niinku siirtää langattomasti kaikki tänne, ja sit täällä voi niinku laittaa omaan puhelimeen, jakaa somea ja niin edelleen. Ja tosiaan sitten noihan toimii niin kuin myös kuulokkeina. Niin se on niin kuin pieni kaiutin tuolla korvan kohdalla ja sitten langattomasti siirtää vähän niin kuin AirPodit tai jotain niin äänen korviin. Tietysti siinä on vähän se, että se kuuluu sitten läpi. Ja tuossa on tosiaan se nappi tällä puolella sitten, mistä tosta lähtee kuvaus. Ja voi ottaa kuvan, jos painaa kerran ja painaa pohjaan, niin lähtee video. Okei, nämä on hienot. Ei muuta kuin kovaa käyttöä. Eli tosiaan tää malli maksoi 359 ja näitä on vähän eri kokoisia, eri värisiä, eri hintaisia myös. Se mitä näillä voi tehdä, niin pääjuttuhan näissä on tietenkin tää kamera. Eli jos mä nyt pistän tosta videokuvauksen päälle, näette Konstan kuvaamassa siinä, niin näissä on tämmönen pieni merkkivalo, kun muutkin ihmiset tietää, että sä kuvaat tai otat valokuvia. Eli valokuvatessa se vilkahtaa ja videokuvatessa on vähän niinku koko ajan päällä. Ja mitä muuta näillä voi tehdä, niin sä voit puhelimesta toistaa audioa ja myös puhelut ja kaikki muu Bluetooth-audio tulee näiden läpi. Ja yksi juttu on näissä on tietenkin Metan AI, mutta se on vielä Euroopassa tosi rajoitettu, eli mä en ostais näitä sen takia. Yleisesti tosi kätevä laite, ja itse on kyllä tykännyt kuvailla näillä, varsinkin koska tuo laatu on oikeasti aika hyvä. Se näyttää vähän niin kuin ehkä puhelimesta vähän asteen heikommalta laadulta, mutta kuitenkin tosi käyttökelpoista esimerkiksi just somematskuissa. Ja tosiaan kuten lupasin puhua vähän tuosta tulevasta mallista myös, niin viime aikoina Bloomberg on raportoinut seuraavasta Ray-Banin metaversiosta, mikä olisi koodinimeltään Hypernova, ja siinä olisi aika paljon siistejä uusia lisiä. Yksi iso juttu siinä on se, että se tulee maksaa huomattavasti enemmän. Eli mainitsin, että nämä maksoi mulle 359, niin ne tuleva malli tulee maksaa noin 1000–1400 $. Mutta toisaalta siinä on aika paljon uutuuksia, että siinä tulee olemaan käsienohjaus, vähän niin kuin Vision Prossa esimerkiksi. Pieni näyttö jommaskummas näistä linsseistä, jolla voisit katsoa ilmoituksia puhelimesta, kuvia ja kaikkea tämmöstä. Ja sitten tietysti, jos olette nähnyt, niin Meta on työstänyt Meta Orion älylaseja, jotka olisi niinku tämmöisissä laseissa niinku täys tietokone älypuhelin käytännössä. Ja tää tulee lainaa siitä projektista vähän niin kuin ominaisuuksia. Eli kuten jos näette, niin Meta Orionissa on tommonen hermostoon lukeva ranneke, joka sitten tunnistaa niitä käsieleitä. Tässä tulisi olemaan jo se, eli vähän niin kuin välimalli Orionista ennen kuin se tulee lopulta myyntiin. Mutta tämä versio kuulostaa todella siistiltä, mutta toisaalta se olisi paljon kalliimpi.
Elikkä en kyllä niinku, ne ei niinku kilpaile samassa kategoriassa enää. Mut itse odotan kyllä aika paljon noita, just Vision Prota ja näitä käyttäneenä. Vähän niinku niitten maailmojen yhdistymistä. Kuulostaa todella siistiltä. Joo, no niin, moi. Elikkä nyt ollaan kotiuduttu Hämeenlinnasta ja voitais vähän puhua mun loppumietteistä liittyen näihin laseihin. Ensimmäisenä yksi pointti, mistä ei tullut vielä puhuttua, on näiden akun kesto. Ja sehän näissä nyt ei valitettavasti ole mikään hirveän erityinen, että pari tuntia mun kokemuksella kestää näiden akku ilman, että käyttää välissä niitä tuolla kotelossa, joka tosiaan lataa niitä. Et se ei tietenkään kuulosta kauhean hyvältä, mutta toisaalta mä oon kokenut, että en mä tarvi myöskään sen enempää akun kestoa, ja aika usein niitä tulee kuitenkin käytettyä siellä välissä siellä kotelossa. Eli käytännössä mun mielestä ihan ok, mutta jos sä haluaisit käyttää näitä niinku pitkään ja kuvata todella paljon matskua, niin sit se voi olla niinku haaste. Mutta yleisesti mä oon kyllä todella tykännyt näistä laseista. Ja kuten tuossa tuli puhuttuukin, niin ihmisenä, jolla on myös Apple Vision Pro, yhtenä harvoista Suomessa, niin oon kyllä miettinyt paljon niin tämmöisten lasilaitteiden, älylasien, VR-headsettien, XR-headsettien tulevaisuutta nyt viime päivinä, kun on käyttänyt molempia vähän eri käyttötarkoituksiin. Ja tavallaan se ajatus, mikä mulla on herännyt tosi vahvasti, on se, että tämä Vision Pro ja tämän tyyppiset laitteet on vähän niin kuin pöytätietokone, siinä missä nämä Ray-Banin lasit on vähän niin kuin matkapuhelin, älypuhelin. Eli molemmille näistä löytyy kyllä oma paikkansa, mutta niitä käytetään tosi erilaisissa tilanteissa. Esimerkiksi noita Vision Prota tulee käytettyä lähinnä vaan kotona, tietokonemaisiin juttuihin, kun taas näitä tulee käytettyä tuolla ulkona, jokapäiväisessä arjessa. Ja onhan nämä niinku paljon kätevämpi ja käytännöllisempi laite suurimmalle osalle ihmisistä. Eli kun mä oon miettinyt sitä, että mikä näistä laitekategorioista tulee korvaan mahdollisesti tulevaisuudessa puhelimen. Noi Vision Pro, mä näen, että se voi olla niinku tabletin korvaaja, pöytätietokoneen korvaaja. Mutta tämmöiset lasit, jos näihin saataisiin vähän enemmän toiminnallisuutta, niin ei näitä tarvi edes olla niinku kokonainen puhelin välttämättä, niin kuin Meta Orion lasit yrittää olla. Niin jos nämä vois korvata vaikka älykellon, että just niissä olisi se infonäyttö, niin jos olisi jotain pieniä ominaisuuksia tällä lisäksi, niin se voisi olla tosi hittituote. Ja onhan se selvää, että nämä on jo nyt paljon suositumpia kuin esimerkiksi tommoiset VR-lasit. Näistä on tullut se trendikäs hittituote vähän enemmän kuin tommosista, ja se selkeä syy sillä on tietysti hinta, ja myös se, että ihmiset aina valitsee sen, mikä on kätevämpää, että vaikka siinä olisi minkälaisia hienoja kokemuksia, niin kuin Vision Prossa on todella siistejä käyttötarkoituksia, niin koska se ei ole hirveän käytännöllinen, ei hinnan puolesta myöskään, mutta ei myöskään niin kuin käytännön elämässä, se on tosi niin kuin iso laite, ja siinä on tuo ulkoinen akku ja niin edespäin, niin vaikka se tarjoaa tosi siistejä kokemuksia, vaikka itselle se on todella niin kuin käytännöllinen laite, esimerkiksi editoidessa isolla monitorilla, niin tämmönen laite on selkeästi se, mikä tulee niin kuin, ja on jo iskenyt ihmisiin enemmän. Eli olen tykännyt näistä todella paljon, ja myös se seuraava versio, mistä tuossa puhuttiin, kuulostaa todella mielenkiintoiselta. Toki se hinta siinä kuulostaa vähän kovalta, mutta jos se saataisiin ajan kanssa vähän alemmas, niin mä näen sillä tuotekategorialla kyllä paljon potentiaalia. Tämmöiset älylasit, jotka ei kuitenkaan ole ihan täystietokone. Mutta mitä mieltä itse olette Meta Ray-Baneista? Onko itsellä tullut hankittua? Jos on, niin mitä olette ollut mieltä? Ja mitä mieltä olette tästä videosta? Pistäkää kommenttiin. Ja kiitos erittäin paljon katsomisesta. Me nähdään taas erittäin pian seuraavien videoiden parissa. Se on moro.